Niin, rakas kuulija, olet jälleen sydämellisesti tervetullut joka perjantaiseen tähän aikaan 12.30 lähetettävään Tiinan hyvät uutiset -ohjelmaan taajuudelle 100.3 MHz lähiradioon. Minä olen Tiina Parkkinen ja vieraanani on Jukka-Pekka Rahkonen. Tervetuloa. Kiitos. Minkälainen oli sinun lapsuutesi ja mistä olet kotoisin? Olen kotoisin syntynyt Vaasassa, mutta asunut täällä pääkaupunkiseudulla koko ikäni käytännössä. Ihan 2-vuotiaasta lähtien niin muutettiin Koivukylään ja sitten sieltä Länsimäkeen. Ja nämä on tuttuja paikkoja täällä Helsingissä asuville, nämä Itä-Vantaa ja Itä-Helsingin alueet. Olet ihan oikea henkilö tulemaan lähiradioon, joka kuuluu noin 50 kilometriä Helsingin ympäristöön. Lahteenkin kuuluu ja tietyillä alueilla Porvoossa on kuullut, että ohjelmamme kuuluu. Kuulija, joka olet nyt siellä radion ääressä, niin kerropa ystävillesi, jotka eivät ole tietoisia, että olemme täällä J.P. Rahkosen kanssa. Ja näitä lasten lauluja tulee aika vähän soiteltua ja kuunneltua radiossa, niin ajattelin, että tällä kertaa sivuamme muutenkin ohjelmassamme myöhemmässä vaiheessa lasten asioita. Minkälainen oli Jukka-Pekka Rahkonen nuoruutesi ja mitä harrastuksia siihen mahdollisesti kuului? No siis lapsuus oli ihan mukava. Olen elänyt ihan hyvän lapsuuden omasta mielestäni ja olen harrastanut kaikenlaista. Koulut meni hyvin ja olen harrastanut kaikenlaista urheilupainotteista, itsepuolustuslajeja ja partioa ja maalausta ja kaikenlaista, mitä nyt nuorena harrastetaan. Mm. Mutta kyllä katson, että elämä on ollut ihan nuoruus ihan hyvä. Kiva kuulla. Se ei ole kuitenkaan tänä päivänä ihan jokaisen herkkua. Sinä työskentelet ammatiksesi mitä? Olen IT-alalla ja olen tämmöinen järjestelmäarkkitehti tällä hetkellä. Ja siis tarkoittaa sitä, että suunnittelen tietojärjestelmiä. Olen tiedolla töissä ja tehdään pankeille, vakuutusyhtiöille pilvipalveluita, niin kuin nykyään kaikki palvelut alkaa olla tuolla pilvessä. Niin tällaisia alustoja ja sitten kaikenlaista, mitä siihen liittyy, niin, mutta siis järjestelmäkehittäjä. Aivan, ja katselin eilen ohjelmaa TV:stä, Alfa TV:stä, ja siinä luki, että järjestelmäkonsulentti. Joo, siinä oli joku virhe tullut, en ole konsulentti. Mutta sinä olet Aito avioliittoyhdistyksen puheenjohtaja. Miten sä olet siihen mennyt ja miten tämä yhdistys on syntynyt? No, tämä yhdistys syntyi viime jouluna. Aatonaattona. Ja siihen johti tietysti joululahja. Se oli joululahja niin kuin Suomelle ja meille, jotka halutaan lasten oikeuksia puolustaa. Niin tämä tilanne alkoi siitä, että 28. marraskuuta oli tämä äänestys eduskunnassa ja avioliittolaista. Eli tästä sukupuolineutraalista avioliittolaista äänestettiin siellä ja tämmöisen valtavan painostuksen ja lobbauksen, jota oli kestänyt jo oikeastaan useamman vuoden. Mediassa joo. Mediassa ja sitten ihan henkilökohtaisesti siis kansanedustaja tuttavamme, jotka on kansanedustajia, niin kertoi, että se on aika ahdistavaa se semmoinen päällekkäivä. Kirjeitä tuli ja sähköposteja tuli ja kahviossa ei voinut istua rauhassa, kun oli joku kertomassa heti, että miten tämä pitää nyt saada läpi tämä laki. Ja se oli semmoista aika kovan luokan painostamista näiden kansanedustajien omien todistuksen mukaan. Ne, jotka nimenomaan oli epävarmoja tässä asiassa, eikä ollut ilmoittaneet julkisesti, mitä mieltä ovat, niin heihin oli kaikista kovin paine. Kuinka tarkkaan tämä asia heidän tietoisuutensa tuotiin? Kuinka perusteltuja nämä päätökset mahdollisesti olivat? No hyvin heikosti perusteltu. Eli se oli tässä mun mielestä se, mitä esimerkiksi Antero Laukkanen tuossa meidän omassa haastattelussa totesi, että tämä on Suomen historian huonoiten valmisteltu laki. Ja ylipäätänsä lakiehdotus, tämä sukupuolineutraali laki. Niin. Siinä on nimenomaan se oli, että kansanedustajat eivät käyttäneet aikaansa tämän lakivaliokunnan huolella tekemään mietintöön. Eli kyllä siinä se lakivaliokunta teki tehtävänsä melko huolella ja kuulivat melkein 100 eri asiantuntijaa. Ja lukivat näiden asiantuntijoiden lausunnot vielä kirjallisena. Ja sen jälkeen, kun oli perehtynyt tähän asiaan, niin äänesti 2 kertaa kumoon sen lain. Ja se oli erikoista sitten, että nämä kansanedustajat sitten toivat sen kuitenkin suureen saliin tämmöisen vastalauseen muodossa. Ja sitten vastalauseesta äänestettiin aivan tutustumatta ollenkaan näihin mietinnön perusteisiin. Eli siinä vastalauseessa ei otettu mitään kantaa siihen, mitä lakivaliokunta oli hyvin perustellusti miettinyt, minkä takia tätä laki ei nyt pidä hyväksyä.
Aivan. Mediassa ei ollut myöskään sitten vastakkaista äänenpainoa kuuluvissa. Mistä se johtuu? Miksi teidän yhdistyksenne ei ollut äänessä? Yhdistystä ei ollut olemassa yhdistystä silloin vielä. Aha. Eli tämä yhdistys, meillä oli Facebook-ryhmiä ja aktiiveja henkilöitä, joita tämä tilanne tietysti huoletti, mutta vielä oli kaikilla semmoinen toivo siitä, että se laki ei nyt vielä mene läpi. Eli oli kuitenkin ajatus siitä, että enemmistö kansanedustajista kuitenkin perehtyisi asiaan ja ymmärtäisi, mistä on kysymys, ja äänestäisi sitten, että ei tämmöistä lakia pidä säätää. Mutta se oli kaikille yllätys, että niin ei käynyt, että tämä laki meni tämmöisellä runnomisella läpi, ja silloin tuli semmoinen oikeastaan aika viimeinen herätys nyt tälle isolle ryhmälle ihmisiä, jotka miettii sitä, että mitä asialle pitää nyt tehdä jotain. Ja me todella sitten täällä Facebook-ryhmissä kerättiin vapaaehtoisia kokoon ja sovittiin, että nyt laitetaan yhdistys pystyyn, ja se sitten syntyi siinä kuukautta myöhemmin, vajaa kuukausi myöhemmin. Siitä on tehty kalluppiakin, että aika iso osa suomalaisia, suurin osa olisi. Joo, me ollaan itse tehty viime kesänä Gallup-tutkimus, TNS Gallup, joka siis tekee nämä kaikki Gallupit Suomessa. Niin aseteltiin kysymykset toisella tavalla, ei johdateltu ihmisiä harhaan kysymällä, että kannatatko tasa-arvoa tai tasa-arvoista avioliittolakia, koska kysymys ei ole tasa-arvosta, se voidaan myöhemmin käydä sitä vähän tarkemmin läpi. Vaan me kysyttiin suoraan, että kannatatko tätä sukupuolineutraalia avioliittolakia. Ja sitten kysyttiin myös, että minkälainen perhe on lapselle paras. Onko se tämmöinen isän ja äidin muodostama perhe vai tämmöinen sateenkaariperhe. Ja ne tulokset oli ihan selkeät. 46% suomalaisista oli sitä mieltä, että sukupuolineutraalia avioliittolakia ei pidä hyväksyä. 40% oli sitä mieltä, että pitää. Ja sitten loput ei osaa sanoa. Ja sitten tämä adoptiokysymys, joka siis tähän lakimuutokseen sisältyy, niin siitä suomalaiset oli aivan selvästi sitä mieltä, että esimerkiksi kahdelle miehelle ei pidä antaa adoptioon tämmöistä lasta, ulkoinen adoptio, siis että otetaan adoptiolapsi tai käytetään sijaissynnyttäjä ja hankitaan lapsi tällä tavalla ja adoptoidaan se kahdelle miehelle, niin vain 4% suomalaisista on sitä mieltä, että lapselle parasta on tämmöinen sateenkaariperhe. Joo, teidän nettisivuilla onkin maininta miesparin lapsensaantimahdollisuuksista ja tästä kohdunvuokrauksesta. Joo, se on aika järkyttävää, mitä maailmalla tapahtuu. Ihmisiä siis ostetaan, lapsia ostetaan vuokraamalla kohtu, yleensä jostain köyhästä maasta. Nythän oli tässä, kun oli Tiibetissäkin maanjäristys, niin siellä oli myöskin, haettiin sitten lapsia sieltä ihan adoptoitavaksi sen takia. Siis tämmöiset parit, miesparit nimenomaan, niin niistä oli uutisissa jonkun verran juttu, että on haettu sieltä, ja sitten tämä on yleinen niin kuin käytäntö monissa maissa, missä se on tehty mahdolliseksi, tai sitten sitä kierretään lakia, eli hankitaan se joka tapauksessa ulkomailta se lapsi tämmöisellä kohdunvuokrauksella, eli maksetaan äidille siitä, että äiti synnyttää lapsen, ja sitten kun se lapsi on syntynyt, niin sitten se jossain vaiheessa vierotetaan äidistä, että äiti tuo sen sitten näille miehille, ja se jää näiden miesten lapseksi sitten. Niin, että sperma tulee äitiin, ja äiti ei tiedä, kenestä se tulee. Niin. Ja sitten äiti on sitten tämän kohdun, niin, siis kohdussa sitten niin. Lapsi on siellä ja syntyy. Ja synnyttyään äiti sitten herää äidin tunteisiin, ja sitten hän on kuitenkin tehnyt sopimuksen niille ostajille, että hän myy tämän lapsen heille. Niin. Ja siellä teidän nettisivuilla oli ainakin muistan yhden tapauksen, että oli laki tuvassa oltu, ja tämä köyhä nainen menetti, koska kyseessä oli maa, jossa tämä avioliittolaki oli voimassa. Hän menetti sen lapsen, ja siitä seurauksena oli se, että hän sai sitten tätä kantamansa lasta tavata kai satunnaisesti valvonnassa. Niin, se oli tapaus Englannista, jossa rahapulassa oleva nainen sitten suostui tällaiseen, että hän synnyttää lapsen, ja tuli katuma päälle, siis totta kai lapsi, joka syntyi, ja hän imetti sitä usean kuukauden ja kiintyi omaan lapseensa siinä, jonka jälkeen sitten tuli eteen tämä tilanne, että deal is a deal, että on tehty sopimus, ja koska Englannissa tämä sukupuolineutraali avioliittolaki oli voimassa, niin juridisesti tämmöinen sopimuksella tehty vanhemmuus on vahvempi kuin oma äitiys tai isyys. Siitähän tässä on kysymys, että laki ollaan nyt muuttamassa siihen, että äitiys ja isyys mitätöidään ja tilalle tulee vain juridinen vanhemmuus. Juridinen vanhemmuus on vahvin, mitä sen jälkeen laissa on. Kuka on vaan laissa määritetty
lapsen vanhemmaksi. Sinänsä niin kuin isyydellä ja äitiydellä ei ole enää merkitystä. Ja se todistettiin tässä tapauksessa, eli 15-kuukautisena tämä lapsi, sehän ei joutui luovuttamaan tämä äiti tämän lapsen, koska sopimus oli sopimus. Sitä ei oikeuden mielestä ollut mitään syytä purkaa. Ja tällä lapsella ei tulevaisuudessa tule olemaan mitään mahdollisuuksia selvittää, kuka hänen äitinsä oli, tai mahdollisesti sen, mutta ja ei ainakaan kuka hänen isänsä oli. Tässä tapauksessa on mahdollista siis selvittää, koska äiti sai sen tapaamisoikeuden jollain tasolla säilytettyä. Mutta on tapauksia, joissa nimenomaan tarkoituksella estetään. Eli sijaissynnyttäjä on eri kuin tämä munasolu, joka on hedelmöity toisaalla. Ja sitten istutetaan tämän äidin kohtuun, joka sitten synnyttää lapsen. Tällaisessa tapauksessa sitten se äiti voidaan niin kuin tavallaan hävittää, että lapsella ei ole mahdollisuutta, jos halutaan, niin selvittää, että kuka se oikeasti äiti on. Ja myös isä voidaan samalla tavalla, se hedelmöitys voidaan tehdä niin, että ei tiedetä sitten kuka on isä. Se on aika järkyttävää, kun kautta maailman sivun on, jos näin voi sanoa, ollut ohjelmia TV:ssä, radiossa ja kaikkialla, jossa ihmiset etsivät juuriaan kadonnutta sukulaistaan tai näin. Ja nyt sitten niin kuin ikään kuin tämän uuden lain puitteissa sitten tuhotaan tämä mahdollisuus kertakaikkisesti. Niin, siinä on siis se tahto näillä vanhemmilla, jotka siis hankkivat lapsen, koska ovat, jos on homoseksuaaleja, he eivät keskenään voi oikeasti saada lapsia, niin hankkivat tällä tavalla lapsen, niin heillä on halu mahdollisimman tarkasti eliminoida. Ei se aina toteudu näin, mutta semmoisia tapahtuu nyt, että poistetaan koko lapsen historia sen takia, että sitten voitaisiin mahdollisesti, nämä vanhemmat voisivat kokea, että tämä lapsi on nyt enemmän meidän, koska hänellä ei ole niitä juuria sinne jonnekin, mistä hän on oikeasti tullut. Mutta se rikkoo lapsen ihmisoikeuksia todella vakavalla tavalla, että lapsella on oikeus tietää. Niin kuin mainitsit nämä ohjelmat, jossa aikuisilla ihmiset etsivät niitä kadonneita juuriaan. Ja kun löytävät sitten, että nämä ohjelman toimittajat tekevät tosi ison tutkimustyön, että saavat selville, että missä vanhemmat ehkä on. Ja sitten kun näitä vanhemmat tapaa lapsiaan ja lapset vanhempia, niin se on kyllä todella liikuttavaa monilla se että minkälaisia tunteita siihen on koko elämän ajan liittynyt, kun he sinne ohjelmassa tunnustaa niitä. Vuosikymmenien unelma toteutuu. Mm. Miten muissa maissa nämä eduskunta-äänestykset esimerkiksi Itävallassa tai? Joo, se on mielenkiintoista, että täällä ei ole uutisissa puhuttu mitään. Moniko kuulijoista tietää, että Itävallassa tänä kesänä äänestettiin sukupuolineutraalista avioliittolaista, joka äänestettiin siis kumoon äänin 110-26. Eli täysin, ja Itävalta on siis Euroopan kärkimaita, samoin kuin Saksa, jossa ei ole hyväksytty myöskään sukupuolineutraalia avioliittolakia, niin näistä ei puhuta. Samaan aikaan sitten kerrotaan kyllä, jos Amerikan korkein oikeus, missä 9 musta kaapua äänestää asiasta, niin siitä kerrotaan sitten isoin otsikoin, mutta tämmöinen merkittävä äänestystulos Euroopasta jätetään kokonaan kertomatta. Ja sitten Australia. Australiassa lakimuutos hyväksyttiin, mutta 10 päivää myöhemmin kumottiin. Siellä kerkesi muutamat parit mennä jo naimisiin, mutta ne mitätöitiin ne avioliitot. No tähän on liitetty myöskin uskonnollinen monissa uskonnollisissa yhteisöissä ollaan suopeita tälle aito avioliittoajatukselle, muslimit ja sitten on myöskin paljon homoja, jotka kyllä ovat allekirjoittaneet tällaisen. Otetaan sieltä Ystävänsä lapsia. Se on todennäköisesti sellainen lastenlaulu, jonka suurin osa ainakin suomalaista tuntee, ja ulkolaiset kuulijamme saatte kuulla tämmöistä suomalaista kulttuuria. Ystävänsä lapsien, katso minun pieneen, minne käynkin maailmassa, sinä olet hoitamassa, onni täällä vaihtelee, taivaan isä suojelee. Ota Jeesus rakkahin, suojas koti
Kallehin. Siunaa äitiä ja isää. Heille elinpäivää lisää. Ystävässä lapsi. Siinä Samuli Edelmanin versio tutusta Ystävässä lapsien. Ketkä ovat yhdistyksessä mukana ja ketkä voivat allekirjoittaa? Onko tällä uskonnollisella puolella jokin merkitys? Kaikki ovat tervetulleet, eli mukana on kaikenlaisista maailmankatsomuksista ihmisiä edustettuna. Hyvin monet on allekirjoittanut sellaista henkilöitä, jotka ei välttämättä, joille tämä asia on vaan tärkeä ihan perinteiden takia. Ja ollaan esimerkiksi tangomarkkinoilla ja farmarimessuilla ja muualla oltu keräämässä nimiä, ja tosi paljon siellä ihmiset kannatti tätä aloitetta. Että he, henkilöt, jotka ovat kyselleet, että onko tämä uskovien juttu, niin heille voidaan kertoa, että uskoviakaan ei ole suljettu pois. Ei, uskovat on tervetulleita siinä, missä kaikki muutkin. Eli tässä yhdistys on ihan selkeästi linjannut omissa kannanotoissaan ja sivuillaan, ja että tämä on uskonnollisesti riippumaton, joka tarkoittaa sitä, että uskovat saa tulla, tämmöiset ateistit saa tulla, muslimit saa tulla, eri tavoin ajattelevat ovat tervetulleita. Ja myöskin emme ota kantaa seksuaaliseen suuntautumiseen, eli tämähän ei ole millään tavalla homoseksuaaleja vastaan. Monet homoseksuaalit ovat asian puolesta, eli kannattavat sitä, että lapsella tulee olla isä ja äiti. Näin olen kuullut, joo, minäkin. Tuota, avioliitto ei ole kuitenkaan aikuisten asia, että jos pääpaino olisi siinä aikuisten tarpeessa saada lapsi, niin miten ajatellaan sitten lapsen tarpeessa saada aikuinen? Niinpäinhän se menee. Adoptiolaissahan on kysymys lapsen oikeudesta. Lapsen oikeus saada koti ja vanhemmat, ja nimenomaan isä ja äiti. Mitkä ovat lapsen oikeudet noin muutenkin ajatellen? No kaikki ihmisoikeudet, mitä oikeuksia ihmisillä on ihan sen takia, että ihminen on syntynyt ihmiseksi, niin niitä on paljonkin. Mutta lapsen ihmisoikeuksista kolme tämmöistä merkittävintä on se, että lapsella on oikeus ensinnäkin tuntea biologiset vanhempansa, eli tietää omat juurensa ja tuntea oma sukunsa, koska se on tärkeää tuntea omat juurensa. Sitten toinen ihmisoikeus on se, että on oikeus kasvaa oman isänsä ja äitinsä kasvatettavana ja tuntea myöskin koko sukunsa, eli isoäidit ja äitien sisarukset ja isänsä sisarukset ja niin poispäin. Ja kolmas on sitten se, että on oikeus saada kasvatus tämmöisessä, jos tämä ei toteudu jostain syystä tämä ihanne, niin saada kuitenkin koti, jossa on molempaa sukupuolta edustavat vanhemmat, siis on isä ja äiti. Eli siitä me puhutaan sen kansalaisaloitteessakin, että on korvaava kokemus siitä, mikä se alkuperäinen suunnitelma oli ja mitkä ne alkuperäinen ihmisoikeus on ollut, eli on isä ja äiti. Jos jompikumpi puuttuu, niin lapsella on silti oikeus kasvaa kodissa, jossa hänelle halutaan tarjota korvaava kokemus isästä ja äidistä. Eli on sitten isäpuoli tai äitipuoli. Se on, ja kaikissa tapauksissahan tämä ei toteudu. Me ollaan paljon keskusteltu ihmisten kanssa ja ihmiset aina sitten sanoo, että mut onhan yksinhuoltaja äitejä ja onhan vanhempia voi kuolla. Ja rikkinäisiä koteja. Rikkinäisiä koteja, avioeroja tulee ja muuta. Niin näin on. Ja se on ikävä asia. Ja siinä todetaankin se, että se on lapselle onnettomuus. Jos lapsella ei ole isää tai äitiä, niin aina se on onnettomuus lapselle. Eikä sitä näissä muissa tapauksissa haluta väittääkään, että se olisi avioliitto edelleenkin. Mutta siinä ei myöskään näissä vastaväitteissä varmaan ole ajateltu sitä, että näin on myöskin sateenkaariliitoissa. Ne ovat ilmeisesti lyhytaikaisempia kestoltaan keskimäärin, ja sielläkin riidellään ja käytetään niin, huumeita, samat, juopotellaan niin kuin ihan joka paikassa. Kyllä. Että se ei ole erotus näiden kahden, eikä niin kuin perustelu sille, että ei pitäisi lähtökohtaisesti pyrkiä siihen. Että samalla tavalla siis sateenkaariperheet voi epäonnistua kuin normaali perheet, missä on isä ja äiti. Samalla voi tulla epäonnistuminen. Ja sitten tässä ei ole kysymys siitä, etteikö homovanhemmat voisi olla hyviä kasvattajia. Ei ole siitä kysymys, vaan siitä, että lapsi oikeasti tarvii isän ja äidin. Siitä, että yksikään sateenkaariperhe ei koskaan voi tarjota näitä molempia, isä ja äitiä. Voi tarjota vain kaksi naista tai kaksi miestä, ja meidän väite on ollut se, mitä tutkimukset tukee, on se, että kaksi naista ei voi olla isä, ja kaksi miestä ei voi olla äiti, ja lapsi tarvii sen isän ja äidin.
Se on hyvin tärkeää lapsen kehittymiselle. Niin tästä on psykologitutkimuksia meilläkin on. Joo, siitä on suomalaista tutkimusta ja suomalaiset asiantuntijat pystyy sen vahvistamaan, mutta myös siitä on maailmalla todella laajaa tutkimusta. Ja ne tuoreimmat tutkimukset on ihan muutaman vuoden vanhoja, nämä Mark Regneruksen ja Paul Sullinsin tutkimukset, joita kannattaa tutkia ja perehtyä niihin. Ne on maailman suurimmat tutkimukset, jossa on siis otanta satunnainen ja otettu yli 200 000 perhettä mukaan tutkimuksiin, niin se on valtava määrä. Löytyykö tätä tietoa teidän nettisivuilta? Kyllä löytyy. Mitkä ne ovat ne nettisivut? Kertoisitko nyt nämä kaikki mahdolliset yhteystiedot? Aitoavioliitto.fi. Eli menkää sinne sivuille ja sieltä löytyy artikkeleja, joissa otetaan näihin tutkimuksiin kantaa. Sieltä on helppo löytää. Etusivulla on jo paljon tietoa, mutta sitten siellä löytyy uutiset ja artikkelit, niin siellä on listattuna paljon sitten tietoa tutkimuksista. Esimerkiksi mä voin täältä vaan yhden nostaa nyt tästä. Uusi tutkimus samaa sukupuolta olevista pareista paljastaa, että lapset voivat parhaiten äidin ja isän kanssa. Siinä on todella laajasti käyty läpi. Ja sitten sukupuolineutraali vanhemmuus ja tunne-elämän vauriot, kriitikkojen kritiikki. Koska tietysti nämä on hyökätty heti näiden tutkimusten kimppuun ja yritetty kumota niitä ja esitetty kritiikkiä, että niissä on tehty sitä ja tätä ja jätetty huomiota tätä ja tätä. Ja sitten tähän kritiikkiin on tietysti vastattu, koska ne on ollut perättömiä väitteitä. Niin kannattaa tutustua siihen kriitikkojen kritiikkiin, joka löytyy tuolta meidän sivuilta. Tämä on siis tärkeää, että nämä tutkimustiedot, niin sitä löytyy, mutta myös se, että jokainen meistä itse tietää, jokaisella meistä on isä ja äiti. Ei ole yhden yhtään ihmistä täällä, jolla ei ole isä ja äitiä. Ja jotkut on selvinnyt sitten elämästään ilman jompaa kumpaa, mutta ne kaikki, jotka mä tunnen, jotka on menettänyt siis isänsä tai äitinsä lapsuusaikana, niin heille se on ollut iso kärsimys. Ja mä olen henkilökohtaisesti niitä ihmisiä tuntenut, ja ei yksikään niistä voinut sanoa, että se olisi jotenkin ollut helppoa menettää esimerkiksi isä. Mutta silloin, kun se isän menettää, niin se on eri asia kuin se, että on lähtökohtaisesti tehty isättömäksi. Jos isän menettää, niin lapsi tekee surutyötä siinä ja pystyy käsittelemään sen asian, ja lapsille voidaan kertoa, että sulla oli hyvä isä, ja sä oot menettänyt sen tämän takia, että tapahtuu onnettomuus, tai mikä tahansa se on ollut. Mutta tämmöinen sateenkaariperhe, joka suunnittelee lapsen ja valmiiksi isättömäksi esimerkiksi, niin niissä monesti lapsen ahdistusta lisää valtavasti se, että lapsi ei saa tuoda vapaasti tätä isän kaipuutaan esille. Ja se on ihan todistettu näissä tutkimuksissa. Jotkut perheet voi sitä antaa helpommin ilmasta, mutta monissa se on sitä, että se loukkaa tavallaan näitä vain kahta naista sitten, että kun tämä lapsi nyt kaipaakin sitä isää ja he ei voi tarjota sitä isää, niin se jollain tavalla loukkaa heitä ja silloin tämä lapsi kokee sitä, että hän ei saa tuoda sitä vapaasti esille tätä isän kaipuutaan. Sitä voidaan jopa sanoa, jopa ihan torjua. Ja sitten kun tämmöinen yhteiskunta vielä rupeaa väittämään, että tämä on täysin normaalia, että sulla ei ole isää, niin se on ihan täsmälleen sama asia kuin että sulla olisi. Niin tämä lapsihan kokee, että hänelle ulkoapäin annetaan sellainen signaali, että ne tunteet, mitä sulla on, niin ne on vääriä. Ja se on todistettu, että se aiheuttaa, se lisää paljon lapsen ahdistusta. Niin, joissakin päin maailmaa oli tehty tutkimus aikuisista sateenkaariperheiden lapsista. Heitä oli tutkittu ja haastateltu henkilökohtaisesti aikuisena. Heillä oli mielenterveysongelmia yli puolet enemmän kuin muulla väestöllä. Jopa 4 kertaa enemmän. Että se on 2-4 kertaa enemmän näitä kaikkia erilaisia ongelmia. Aha. Lapsena, nuorena ja sitten vielä aikuisiällä, kun solmii ensimmäistä omaa suhdettaan ja sitten kun saa omia lapsia, niin nämä traumat tulee esille. Aivan. No minkälaisia seurauksia tulee sitten, jos tämä laki jäisi voimaan, koska itsekin olen käräjäoikeudessa lautamiehen ja tiedän, että laki on niin kuin se luetaan ja siinä ei paljon sovellutuksia. Tietysti käytäntöjä on, mutta siellä inhimillisiä tunteita ei voida sitten enää osoittaa siinä, kun lakia noudatetaan käräjillä. Näistä on käyty joitakin oikeudenkäyntejä, muistaakseni oli joku palopäällikkötilanne. Joo, se on. Se oikeastaan liittyy tähän sananvapauteen, joka menetys on edessä, jos tämmöinen laki tulee voimaan. Se on kaikissa maissa, hyvin niissä vähissä maissa, alle 20 maata 200 on lähtenyt polkemaan lasten ihmisoikeuksia tällä tavalla. Niin niissä maissa joka ikisessä tulee tämmöisiä sananvapausongelmia. Eli kun ihminen haluaa ilmaista, että kannatan
Ja olen edelleen sitä mieltä, että tämmöinen normaali avioliitto, missä on isä ja äiti lapselle, niin se on hyvä ja se on parempi. Niin heitä sitten rangaistaan. Ja yksi esimerkki nyt tämä palopäällikkö, niin mä vaan sanon, että Atlantassa Kelvin Cochran niminen palopäällikkö, joka 34 vuotta palveli siis palopäällikkönä ja palomiehenä. Ja oli päivittäin valmis laittamaan itsensä oman henkensä peliin pelastaessaan toisia ihmisiä tulesta. Siis tämmöinen henkilö, mikä osoittaa suurinta rakkautta, mitä ihminen voi toiselle osoittaa, että vaarantain oman henkensä pelastaa toisia ihmisiä. Se on suurinta rakkautta. Niin tämmöinen henkilö sitten kirjoitti vapaa-ajallaan kirjan, jossa raamatullista seksuaalietiikkaa opetettiin miehille. Ja yksi kappale kirjassa käsitteli tietysti tätä avioliittoa, että avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Niin koska sieltä löytyi nämä lauseet sieltä kirjasta, niin häntä syytettiin vihapuheesta. Eli tämmöinen henkilö, joka suurinta rakkautta osoittaa elämässään käytännössä henkensä laittain peliin, niin syytetään vihapuheesta tämmöisen lauseen takia. Ja kaupungin pormestari erotti hänet virasta. Niin tämä on vain yksi esimerkki, mutta näitähän on massoittain ympäri Eurooppaa. Ja Amerikassa, Kanadassa, Englannissa, nyt rupeaa tulla Irlannissa ja niitä on Skandinaaviassa ja Ranskassa ja Sveitsissä ja joka paikassa me saadaan koko ajan kuulla vaan lisää näitä samanlaisia ongelmia, mitkä on meilläkin sitten tietysti edessä, jos tätä jostain syystä ei kumottaisi tätä lakia. Mutta sehän on hyvässä vauhdissa kumota. Niitähän oli, oliko joo, eilen illalla jo melkein 80 000. Ja kun ottaen huomioon, että yhdistyksellä, näin nuorena yhdistyksellä ei ole minkäänlaisia rahoja mahdollisuus vielä kerätä, niin teillä on vielä, meillä on 29. päivä. Joo. Tätä kuuta vielä keräykset menossa. Ja 3 miljoonaa suomalaista on tämän asian kannalla. Toivottaisiin, että kaikki nämä 3 miljoonaa saisivat mahdollisimman moni heistä nimensä laitettua tähän aloitteeseen. Et nythän meillä on kohta 100 000 nimeä. Muutos on jo alkanut ja tämmöistä määrää ihmisiä ei kukaan voi vaientaa. Meillä on oikeus tuoda tämä mielipide nyt ja myöhemminkin esille. Ja mä toivon, että jokainen kuulija, joka tämän kuulee, niin lasten ihmisoikeuksien puolesta ja sen takia, että isyys ja äitiys säilyy lainsäädännössä, sitä ei mitätöidä, niin laittakaa nimi siihen aloitteeseen. Lyhyesti, missä se on mahdollista, netissä. Aitoavioliitto.fi, sieltä löytyy kansalaisaloite heti sitä ylälaidasta, niin sitä kun klikkaa, niin siellä on ohjeet, että voit tehdä sieltä kautta sen netissä tai tulostaa paperille ja lähettää meille. Ja ne, jotka eivät käytä nettiä, mistä saa paperiversion? Sieltä, no siis jos haluat, eikä ole nettiä ollenkaan, niin lähetä meille postikortti osoitteeseen aitoavioliitto ry PL 155 00171 Helsinki. Niin lähetämme sitten lomakkeen sinulle kotiin. Näin, me liitymme näihin joukkoihin, jotka ajattavat. Kun lapset eivät itse voi ajaa omia etujaan, niin me autamme varmasti. Rakas kuulija, toivon sinulle parasta mahdollista päivän jatkoa. Käyppä siellä nyt sitten allekirjoittamassa ja ollaan muutenkin rakkaudellisia, ystävällisiä lapsille ja niin toisillemme. Kiitos J.P. Rahkonen, että annoit kiireistä aikaasi ja hyvää päivän jatkoa myös sinun elämääsi ja kiitos perheellesi. Kiitos.